Jenkkien osakemarkkinat on ottaneet happea nyt jo parin viikon ajan, niin meilläkin on nyt sitten aikaa täällä Traders Clubissa katsoa vähän, että mitä maailman osakemarkkinoille kuuluu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nyt tässä, kun on ollut vähän sähäkämpiä kuukausia, ainakin männäkuukausina tuolla Jenkkilän puolella, niin koko ajan pitänyt pitää katse tiukasti siellä päässä, mutta nyt kun osakeindeksit on vähän rauhoittuneet, ei olla enää saatu ihan niin isoja liikkeitä, ja musta tuntuu, että muutenkin Jenkeissä on koko ajan jotenkin tapahtunut jotain, ja ollut koko ajan jotain uutisia sieltä, mitä on pitänyt totta kai puida täällä, mutta tänään ilmeisesti voidaan katsoa vähän laajemminkin sitten, että mitä muihin osakeindekseihin kuuluu. Jep, mielenkiintoisia kuulumisia kuuluu maailmaltakin. Kiinassa on ollut alkuvuosi aika heikko, mutta sitten taas muilla kehittyvillä markkinoilla, vaikka Intiassa on ollut pidempään ja vahvaa meininkiä. Japanissa taas tehtiin ensimmäistä kertaa all time high 30 vuoteen, eli ihan mielenkiintoisia tapahtumia maailmalta, niin puhutaan vähän niistä tänään. Lähdetään kumminkin tämäkin jakso tuolta Jenkkilän päädystä liikkeelle ja viimeiset 2 viikkoa, eli noin 2 tuommoista niin kuin ihan himpun verran punaisella olevaa kynttilää, niin ne on laskuviikkoja, eli viimeiset 2 viikkoa Jenkeissä on periaatteessa lasketeltu ja siinä mielessä ei menty mönkään sen ajatuksen kanssa, että jos se kuukauden 3. perjantai olisi kumminkin laskuviikko, niin se meni ihan tontille. Ei ehkä ihan niin kovaa, mitä ehkä ajateltiin alun perin, että kun piti olla vielä se kvartaalin optioerääntymispäivä, että tässä olisi ehkä voinut tulla vähän rajumpikin korjausliike alaspäin, että oltaisiin eräännytetty niitä optioita arvottomina, mutta nämä nyt on tämmöisiä niin kuin aika mitään sanomattomia nämä kynttilät, eli ihan himpun verran laskua, mutta nämä 2 edellistä viikkoa niin jätti tuommoiset isot myyntihännät tuohon yläpuolelle, että nehän kieli sitä myyntipaineesta. Jos tämäkin viikko nyt sitten päättää tuommoisella niin kuin myyntihännällä, niin se voi olla, että tässä nyt oikeasti nähtäisiin sitten jonkinnäköistä laskua kumminkin, vaikka tuohon 20 emalle täällä Veikko Graafeilla. Ilmeisesti juuri tätä kovempaa myyntipaineeseen markkina ei pysty. Tosiaankin laskennallisesti voi sanoa, että 2 laskuviikkoa, mutta eihän ole käytännössä niin kuin hinnan suhteen olla laskettu mihinkään, vaan ollaan vaan menty sivuttain. Ja nyt tosiaankin on jännä taas tämä viikko, että onhan meillä makrotapahtumia tällä viikolla pitkästä aikaa. Fedin kokous keskiviikkona kuullaan, että minkälaisia mietteitä keskuspankilla on ohjauskoroista ja siitä, että kuinka monta kertaa niitä lasketaan tänä vuonna. Eli tosiaan joulukuussahan Fed teki takinkäännön ja lähdettiin siitä, että 3 ohjauskoron laskua nähtäisiin tänä vuonna. Se näkyy heidän ennusteessaan ja näitä aina kerran kvartaalissa julkaistaan näitä Fedin ennusteita. Nyt tämä maaliskuun kokous on myös semmoinen, jossa julkaistaan se dot plot, eli ennuste siitä ohjauskorkojen tasosta, niin nähdään, että onko se nyt laskenut, kuten spekuloidaan, että mahdollisesti vain 2 ohjauskoron laskuun, vai pysytäänkö edelleenkin siinä 3. Ja se, että saadaan näin merkittäviä keskuspankkiuutisia, tarkoittaa sitä, että voidaan nähdä isompiakin liikkeitä tällä markkinalla. Ja ei todellakaan voi lukea pois nyt sitä, että vihdoinkin alkaisi vähän isompi korjausliike, mutta en missään nimessä nyt lähde ennustamaan semmoista, koska tämä on vaan niin tasasta ollut tämä nousu tähän mennessä. Että tuntuu siltä, että todennäköisempää joka tapauksessa se, että saatiin me sitten tämmöinen lyhyt korjaus, mikä tässä käytännössä on jo taustalla, tai sitten vähän syvempi korjaus tänne kohti 50 liukuvaa keskiarvoa, missä ei ole käyty pitkään aikaan, tai johonkin tähän väliin, niin se näyttäytyy ennemminkin todennäköisemmin ostopaikkana kuin siinä, että lähdetään isompaan laskuun tässä. Tässä voisi oikeastaan tehdä pieniä muutoksia kanssa näihin meidän härkä- ja karhutasoihin, eli nostetaan näitä ihan reippaammin ylöspäin, eli tuohon 4,850 tasoille härkätasoa, ja sitten tämä karhutaso voidaan nostaa tuohon vuoden alun tasoille, eli tuohon 4700, eli niin pitkään kuin ollaan tuon vihreän viivan yläpuolella, niin ainoastaan longitradeja kannattaa katsoa markkinalla. Sitten jos lähdetään isompaan laskuun, jos vaikka se työmarkkina alkaa pettämään sieltä taustalla, tästä menee pari viikkoa, niin saadaan taas uusia työllisyystilastoja. Ne voi näyttää sitten jo huonommalta, jos se trendi jatkuu, mitä nyt ollaan nähty pari kuukautta, mutta vielä ei ole nyt syytä kuitenkaan niin kuin shortiksi heittäytyä tässä sen takia, että sekään data ei ole vielä niin huolestuttavan näköistä kuitenkaan. Mutta nostetaan kuitenkin ikään kuin treilaavasti näitä tasoja nyt ylöspäin, kun niitä ollaan pikkuhiljaa tuolta alhaalta tämän nousumarkkinan aikana tuotu koko ajan ylöspäin, niin treilataan ikään kuin niitä voittoja tässä mukana koko ajan ylöspäin, kun markkina edelleenkin jatkaa ylöspäin aika vahvan näköisesti. Sitten vielä pari statistiikkaa SP500 puolelta, ja tuossa äsken kun mietittiin sitä, että olisiko joku korjausliike mahdollisesti tulossa, niin nyt ainakin tämän statistiikan mukaan niin ei välttämättä ole edes hirveän huono aika hypätä kyytiin tai ratsastaa nyt tässä aallolla, mikä tällä hetkellä on menossa.
Oikeastaan paalutan vaan tätä samaa statistiikkaa siitä, että silloin kun markkina on supervahva, niin se yleensä kertoo siitä, että markkina jatkaa vahvana siitä eteenpäinkin. Tässä nyt taas viikkoja on tullut lisää tässä pitkässä vahvassa nousussa, niin otetaan tämmöinen statistiikka, että mistä löytyy aikaisemmin tämmöisiä 20 viikon aikana tapahtuneita yli 20% nousuja. Tuossa on merkattu noi signaalipäivät, ja kun katsoo, että miten noin 12 kuukauden tuotot siitä eteenpäin historiassa mennyt, niin yhden kerran ollaan oltu miinuksella, 21 kertaa ollaan oltu plussalla, ja tuotot on keskimääräisesti parempia kuin keskimäärin markkinalla. Eli yleensä on ollut hyvä aika olla markkinalla näissä hetkissä mukana, vaikka nyt jonkunlaisia korjausliikkeitä 12 kuukauden periodilla tietystikin tapahtuu, mutta kuitenkin tuotot on keskimääräistä parempia, eikä yleensä tämmöiset vahvat markkinat ole niin kuin signaaleita siitä, että oltaisiin välttämättä ihan lähellä huippuja kuitenkaan. Vaikka tuo 12 kuukauden tuotto onkin hyvin vakuuttava tässä statistiikassa, niin sehän ei kumminkaan tarkoita sitä, että kaikki ne indeksiosakkeet menis ylöspäin, vaan että siellä on myös niitä mätiä omenia joukossa. Joo, voidaan katsoa oikeastaan tästä alkuvuodelta, eli nyt kun SP500 on tullut vuoden alusta semmoinen 8-9% ylöspäin, niin mitä noi heikoimmat yhtiöt SP500-indeksissä on tehnyt, niin sieltä löytyy kaikista hännimmäiseltä sijalta Tesla, joka on laskenut 34% vuoden alusta. Boeing, jolla on ollut vähän ongelmia lentokoneiden kanssa, niin on sekin laskenut 30% vuoden alusta. Eli ei tosiaankaan kaikki ole mennyt ylöspäin, niin kuin tästä näkee, ja siellä on niin isojakin yhtiöitä, jotka on ottanut isoa takapakkia, mutta toki sieltä nousupäästä löytyy myös niitä erittäin vahvoja yhtiöitä, ja tämä Nvidia on tainnut nousta semmoinen 70-80% vuoden alusta pelkästään. Eli se toki niin kuin oikeastaan markkina-arvoperusteisesti kattaa enemmän jo kuin näiden 5 yhtiön laskut. Se yksi yhtiö, eli yksi iso syy, minkä takia indeksit on nousussa, niin löytyy sieltä. Mutta ihan vaan muistutuksena, että ei kaikki mene kuitenkaan ylöspäin tai samaan suuntaan. Ja tässä on tänäkin vuonna ilmassa aika paljon sitä samaa kuin viime vuonna, että tietyt yhtiöt tai pienemmät osuudet markkinasta oikeastaan kannattelee noita indeksejä ylöspäin. Ja jopa jos katsoo niin kuin keskiarvoa tai mediaaniosaketta, niin ei ole välttämättä pärjännyt ihan niin vahvasti kuitenkaan tässä markkinassa. Etenkään kun mennään vielä sitten pienempiin yhtiöihin, että SP500-yhtiöt kokonaisuutena ihan ok, mutta jälleen mitä pienempiä yhtiöitä, niin sitä heikompi se mediaaniosakkeen tuotto on ollut tänä vuonna. Sitten lähdetään sille matkalle maailman ympäri, ja varmaan niin kuin helpointa lähteä tuosta Euroopasta liikkeelle. Joo, tehdään näin, eli tuttu ja turvallinen Saksa. Siellä edelleenkin viimekin viikolla ollaan paukutettu uusia kaikkien aikojen huippuja. Tämä näyttää teknisesti erittäin vahvalta tämä Saksa, ja ei oikein niin kuin isompia korjausliikkeitä olla nähty tässä oikeastaan viimeisen kuukauden aikana. Ei olla käyty edes osumassa tuohon 20 emaa, mihin kuitenkin tuolla jenkkipuolella ollaan pikkasen käyty koputtelemassa. Siinä mielessähän tämä on jännä, että Saksakin naputtelee koko ajan uusia all-time high-lukemia, vaikka sielläkin ollaan ainakin hyvin lähellä taantumaa, ellei jo siellä taantuman puolella. Että olisiko se ollut kumminkin niin, että tuo lasku, mikä tuossa aikaisemmin ennen tätä kovaa nousua on nähty, niin se olisi sitten jo vähän niin kuin laskenut sitten se taantuman mukaan noihin pörssikursseihin. Jota aika poikkeuksellista, että näinkin vahvasti pörssikurssit kehittyy silloin, kun ollaan ikään kuin vasta tiputtu sinne taantumaan tai taantumatyyppisiin olosuhteisiin tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Et siinä mielessä aika poikkeuksellista. Se jotenkin niin kuin vaan vaikuttaa siltä, että ehkä se varsinainen niin kuin talouden taantuma hinnoiteltiin jo silloin 2022, joka ikään kuin antoi odottaa sitä omaa tulemista ja tuli ikään kuin myöhässä. Ja pörssikurssit ei ole enää reagoinut sitten samalla tavalla tähän niin kuin uudelleen tapahtuneeseen tai myöhään tapahtuneeseen talouden heikkouteen. Tämä on niin kuin aika laajalasta kuitenkin tämä vahvuus pörsseissä, että ei ole väliä, että mihin Euroopan maahan kattelee. Niin tässä on esimerkiksi Ranska, ja tässä nähdään, että samanlaista kehitystä ja kaikki aikojen huipuissa mennään. Että Ruotsin yleisindeksi on niitä harvoja yleisindeksejä, jotka ei ole vielä saavuttanut kaikkia aikojen huippuja, jotka tapahtuu tuossa 21-22 vaihteessa, ja sielläkin isot yhtiöt on mennyt jo uusiin huippuihin, mutta tämä laajempi indeksi, jossa mukana myös nuo pienemmät yhtiöt, niin ei ole sitä vielä tehnyt. Ja tuttuun tapaan, jos katsotaan vielä tähän Helsinki, niin nähdään, että tämä ei oikein jaksa ponnistaa yhtään mihinkään, ja erittäin tylsää kehitystä on ollut vuoden alusta lähtien. Taidetaan olla noin 4% tuosta vuoden alusta pakiteltu vielä alaspäin. Toisaalta tämä teknisesti niin kuin näyttää siltä, että jos tässä nyt niin kuin mennään sivuttain eikä lähdetä syvemmälle valumaan tänne 2 liukuman keskiarvon alapuolelle, niin tästä voisi olla vielä paikka ponnistaa ylöspäin. Tässä kuitenkin periaatteessa on tämmöinen vahva liike ylöspäin, sen jälkeen tämmöinen vähän pidempi bull flagi, niin tästä voisi vielä lähteä ponnistamaan ylöspäin, mutta sen pitäisi mielellään tapahtua tässä seuraavan kuukauden aikana, eikä lähdettäisi valumaan tuonne syvemmälle 2 liukuman keskiarvon alapuolelle.
Ja sitten normaalista poiketen niin otetaan tuo Japanin pääindeksi Nikkei. Ja tässä nyt on niin kuin näkyy kuvasta niin monelta 10 vuodelta dataa ja vihdoin ja viimein ollaan päästy uusiin huippuihin. Et tässä on aika pitkä tarpominen ollut niillä kavereilla, jotka on ostanut tuolla edellisessä huipussa Japanin indeksiä ja odotellut sitten uusia ATH-lukemia. Joo, 80-luvun lopussa nähtiin aikamoinen pörssikupla Japanissa ja se oli jo maailmankin mittaluokassa silloin niin kuin aika iso osuus maailman osakemarkkinoista, kun mentiin semmoiseen kuplaan, niitä jouduttiin sulattelemaan aika pitkään, mutta tämä viimeisten vuosien nousu on ollut aika reipasta täällä ja etenkin nyt tästä vuoden alusta, jos katsoo näitä viimeisiä kuukausikynttilöitä tässä, niin tämä on ollut varmasti yksi vahvimpia markkinoita koko maailmassa. Ja tosiaan tässä viimeisen kuukauden aikana ollaan rikottu noin edelliset ATH tuolta 30 vuoden takaa, ja täällä niin kuin vauhti näyttää aika hyvältä tällä hetkellä. Et Japanihan on painunut matala inflaatio tai deflaation kanssa pitkän aikaa, ja nyt siellä on vihdoinkin niin kuin piristynyt se inflaatio, mitä keskuspankki on yrittänyt ruokkia pitkän aikaa. Ehkä se johtuu kuitenkin aika pitkälti siitä, että mitä maailmalla on tapahtunut ja miten maailmalla hinnat nousi niin vahvasti, niin se sinne saarivaltioon on niin kuin tuotu kuitenkin se inflaatio ennemminkin muualta kuin sitten synnytetty keskuspankkipolitiikan tai muun ansiosta. Eli ei siellä Japanissakaan inflaatio noussut kuin tuonne suurin piirtein 4% ja lähtenyt nyt pikkuhiljaa pakettelemaan sieltä alaspäin. Mutta Japanin keskuspankki tänään nosti ensimmäistä kertaa ohjauskorkoa 17 vuoteen. Eli siellä ollaan oltu siellä nollakoroissa nyt finanssikriisistä lähtien, ja nyt ensimmäistä kertaa tehtiin mitään muutosta ohjauskorolla, ja nytkin tehtiin vaan ihan niin kuin minimaalinen korotus, ehkä ennemminkin tämmöinen signaalin arvoinen tai niin kuin nimellinen kuin sillä, että sillä olisi hirveästi merkitystä, että sitä nostettiin pikkasen nollasta ylöspäin. Japani kuitenkin on ollut nyt ehkä tämmöisen momentum-sijoittajan suosiossa, eli täältä sitä momentumia on löytynyt, kun sitten taas jos hypätään tuonne Kiinaan ja katsotaan sitä momentumia, niin se on ollut sitten taas ihan päinvastaiseen suuntaan. Eli tässä voi oikeastaan katsoa edelleenkin näillä kuukausigraafeilla, niin Kiinankin tai itse tämän Hongkongin indeksi tarkkaan ottaen, mihin länsimaalaiset voi sijoittaa kanssa, niin tässä nähdään, että täällä ollaan kuitenkin suurin piirtein finanssikriisin tasoilla ja oikeastaan myös tuolla vuoden 2000 tasoilla, eli täälläkään ei hirveästi ole menty mihinkään. Ja jos katsoo, että milloin tuo huippu tuolla Hang Sengissä tehtiin, niin se on tammikuussa 18. Eli käytännössä tuolta huipulta ollaan tultu nyt 6 vuotta alaspäin. Osa laskee sen ehkä tästä edellistä merkittävästä huipusta, koska tässä kuitenkin nähtiin aika vahva nousupyrähdys, melkein 50% tuolta pohjasta tuonne huippuun, eli periaatteessa tuosta 21 alun huipusta voi laskea kanssa, mutta onhan siitäkin jo 3 vuotta. Eli pitkään on kärsinyt nämä kiinalaiset osakkeet, ja se tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy arvostuskertoimien näkökulmasta aika mielenkiintoisia arvostuskertoimia, että se on vaan kysymys siitä, että mitä toi kommunistinen puolue sitten tekee ja mikä toi on toi kiinalaisten osakkeiden tulevaisuus. Mutta mikäli siellä ollaan yhtään markkinahenkisiä, niin käytännössä pitäisi olla aika hyvä aika arvostuskertoimien näkökulmasta ostaa Kiinan osakkeita. Mainitsit tuossa jakson alkupuolella Intia. Mä en tiedä, ollaanko me ikinä katsottu sitä täällä, mutta nyt ainakin katsotaan. Niin miltä siellä näyttää tällä hetkellä? No siellä vasta vahvaa menoa on ollutkin, eli käytännössä se on kuitenkin niin kuin globaalissa mittakaavassa nopeammin kasvava väestö, niin kuin katsotaan tuossa myöhemmin. Ja siellä myös elintaso nousee aika kovaa tahtia. Siellä ollaan vähän samanlaisessa tilanteessa ehkä kuin Kiinassa noilta osin, kun Kiinassa tuossa vuoden 2000 tai 2000-luvun alkupuolella suurin piirtein, milloin nähtiin se kova kasvupyrähdys siellä. Se on muuten ehkä vähän erilainen talous, niin kuin tuossa kohta myöhemmin puhutaan, mutta tästä näkee, että osakekurssit on kuitenkin tykännyt tuosta kovasta kasvusta siellä. Jos katsoo vaikka tuolta finanssikriisin pohjasta, että kuinka paljon sieltä ollaan tultu ylöspäin, niin tämä alkaa niin kuin vetämään vertoja tuonne Nasdaqillekin aika nätisti. Eli 900% tuolta finanssikriisin pohjalta suurin piirtein tullut tuohon viimeiseen huippuun. Eli nousu ja kasvu on ollut vahvaa ja aika tasasta. Että pelkästään oikeastaan tuossa koronadropissa nähdään, että täällä ollaan nähty tämmöistä isoa merkittävämpää korjausliikettä. Muuten ollaan menty aika tasaiseen tahtiin tappavasti ylöspäin. Sitten makrohommeleita. Milläs me täräytetään markkinakatsaus tänään käyntiin? Otan yksi nopea slaidi inflaatiosta. Siitä me puhuttiin jo viime viikolla silloin samaan aikaan, kun inflaatioluvut saatiin, mutta tämä graafi jotenkin vaan kuvastaa hyvin Jenkkien inflaatiotilannetta, niin ajattelin nostaa tämän vielä esiin tässä. Eli tässä tosiaankin näkyy sekä inflaatio että pohjainflaatio, ja tässä on nimenomaan käytetty nyt noita markkinaehtoisia vuokria, eli korvataan se jälkijättöinen ja virheellisiä lukuja näyttävä shelter, sillä niillä markkinavuokrilla nähdään, että miten se inflaatio on oikeasti viimeisen 12 kuukauden aikana
kehittynyt. Ja niin kuin tuosta näkee, niin nuo vihreät palkit, eli se varsinainen hintakori, CPI-inflaatio, niin ollaan oltu jo 9 kuukautta alle tuon 2% Fedin tavoitteen. Ja sitten taas tuolla pohjahinnoissa muutos on ollut pikkasen hitaampaa, siellä ollaan oltu 7 kuukautta jo alle tuon 2% tavoitteen. Ja tämä on mun mielestä niin kuin oikea tapa katsoa tuota inflaatiota markkinaehtoisin vuokrin, niin nähdään oikeasti, mitä siellä inflaatiossa on tapahtunut viimeisen vuoden aikana. Ja oikeastaan tämä on se, mitä mun mielestä myös markkina on koko viimeisen vuoden ajan hinnatellut. Eli inflaatio ei ole ollut enää markkinan mielestä ongelma, vaikka se on ollut niin paljon siinä sijoituskeskustelussa, ja moni on puhunut sitä inflaatio-ongelmasta, mutta markkina on katsonut jo pitkään ikään kuin sen ohi ja läpi ja ymmärtänyt, että tämä on niin kuin ennemmin se data, mitä pitää katsoa. Ja nyt vaan huomiona ehkä niin kuin vielä niistä viime viikon luvuista, oikeastaan tämän vuoden 2 ensimmäisen kuukauden luvuista se, että nyt me nähtiin jo hieman korkeampia kuukausitason lukuja. Jos ne jatkuisi tästä eteenpäin, niin silloin se inflaatio alkaa pikkuhiljaa nostaa päätä uudestaan. Se olisi ongelma, mutta nyt vaan niin kuin tämä kommentti siitä, että jos katsotaan taaksepäin, että miten inflaatio on käyttäytynyt ja mitä me ollaan oikeastaan täälläkin puhuttu, että inflaatio ei ole ollut ongelma, eikä se markkinan mielestä ole ollut ongelma. Se voi muodostua uudestaan pienimuotoiseksi ongelmaksi, mutta mä en siltikään usko, että se lähtee uudestaan sillä tavalla laukalle, että se aiheuttaa mitään suurempia ongelmia Fedille tai että jouduttaisiin uudestaan lähteä nostamaan vaikka ohjauskorkoja tai tekee jotain tämmöistä niin kuin dramaattisempaa. Että se mitä se voi tehdä on käytännössä se, että se vie niitä koron laskuja tai sitä aloitusta hieman pidemmälle, tai niitä koronlaskuja nähdään vähemmän tänä vuonna, sen se voi tehdä, mutta en usko, että niilläkään on välttämättä niin dramaattista vaikutusta tuohon markkinaan, etenkin koska se pieni inflaation piristyminen tuntuu johtua ennemminkin siitä, että taloudessa menee niin hyvin, ja ei ole semmoista samanlaista ehkä ulkoista tekijöistä aiheutuvaa inflaatioa, mitä meillä oli silloin koronan jälkeen, joka oli hyvinkin ongelmallista. No toinen, mikä on sijoituskeskustelussa usein noussut esiin nimenomaan sieltä niin kuin karhupuolelta, on maailman velkaantuneisuus. Näetkö sä, että se olisi jollain tapaa joku ongelma, koska osakemarkkina ei ainakaan tällä hetkellä hinnoittele sitä ainakaan isoksi ongelmaksi? Ei, eikä se ole missään nimessä ongelma, ja tässä on muutama slaidi oikeastaan niin kuin tähän asiaan liittyen, ja tämän näköisiä graafeja näkyy koko ajan, että velkamäärä kasvaa niin kuin hallitsematonta tahtia ylöspäin, tai velanhoitokulut raketoi nyt, ja se on iso ongelma, mutta jos se laittaa perspektiiviin, niin ei se välttämättä ole, ja nyt kun muutenkin katsotaan tämmöistä 70 vuoden graafia, niin pelkästään jo rahan arvon laskeminen saa yleensä tämmöisen niin kuin absoluuttisen velkamäärän näyttämään paraboliselta käyrältä, niin kuin se rahan arvo käytännössä laskee myös parabolista tahtia, jos me laitettaisiin se. Toki tässä on myös viimeisinä vuosikymmeninä otettu velkaa tai aikaisempia vuosikymmeniä nopeampaa tahtiin, mutta tämmöinen absoluuttinen velkamäärän tarkastelu antaa yleensä aina erittäin virheellisen kuvan siitä, koska sitä on pakko suhteuttaa aina johonkin bruttokansantuotteen kasvuun, käytettävien tulojen kasvuun tai jollain muulla tavalla ostovoima korjata sitä, jolloin ikään kuin se rahan arvon muutos ei pelkästään selitä sitä sen käyrän muutosta. Nyt jos katsoo etenkin kotitalouksia, niin kotitaloudet on erittäin hyvässä asemassa edelleenkin. Et jos tässä on viimeisen tai finanssikriisin jälkeen valtiot velkaantunut, siellä velkatasot on noussut jonkun verran, ei välttämättä ihan super epäterveelle tasolle kuitenkaan vielä, mutta erityisesti kotitaloudet on aika hyvässä hapessa. Eli tästä näkyy vuodesta 1999 lähtien se, että kuinka kotitalouksien varat ja velat on kehittynyt suhteessa keskenään. Ja tosiaankin velat näkyy tuossa tuolla punaisena palkkina ja nähdään, että tässä vuoden 2023 viimeisellä kvartaalilla, jos se määritetään tuohon 100%, niin nähdään, että loppupeleissä tässä viimeisen 20 vuoden aikana toi varallisuuspuoli on kehittynyt selkeästi paremmin, kun velkataso on suurin piirtein pysynyt samana. Eli jos katsotaan noita palkkeja tuossa 0% yläpuolella, niin sieltä löytyy asuntovarallisuutta, osakevarallisuutta, korkosijoituksia, pankkitalletuksia, kaikkea, missä kotitaloudet voi varojaan pitää. Ja niin kuin nähdään, niin nuo palkit nousee nätisti ylöspäin. Ja myös suhteessa sitten tuloihin, niin nähdään, että toi varallisuus on kasvanut selkeästi. Eli toi musta salmiakki kuvaa sitä varojen suhdetta niihin tuloihin. Eli nähdään, että ylöspäin mennään koko ajan ja kotitaloudet on hyvässä hapessa. Ja tämä voi katsoa vielä toisenlaisen kuvion kautta. Voidaan katsoa kotitalouksien velkaa suhteutettuna bruttokansantuotteeseen. Ja jos nähdään keltaisella asuntovelkojen suhde bruttokansantuotteeseen ja sinisellä sitten muu velka. Ja niin kuin tuosta näkee, niin itse finanssikriisistä lähtien kotitalouksien velkaantuneisuus on ollut
pikkuhiljaa ja koko ajan tasaisessa laskussa. Ja huolimatta siitä, että se absoluuttinen velka on viime vuosinakin kasvanut, niin kuitenkin se suhteellinen velka suhteessa bruttokansantuotteeseen on ollut laskussa. Ja tämä on tärkeä huomio, kun mietitään sitä, että kuinka hyvässä hapessa kotitaloudet on ja onko se velkaantuneisuus niille ongelma, niin kuin näiden parin edellisen kuvion perusteella voi hyvin selkeästi todeta, että se velkaantuneisuus ei ole mikään ongelma, vaikka tuntuu, että Twitterissä koko ajan vilisee erilaisia kuvaajia, minkä takia kotitaloudet on nyt ongelmissa, kun luottokorttivelkaa on enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Jenkit on ollut niin kuin maailmantalouden veturina jo oikeastaan aina, ja Kiina otti pitkään kiinni tuossa, ja ne kovaa kirikin tuossa noin, ja melkein ottivatkin kiinni, mutta nyt on se kasvu pikkasen kääntynyt jo sillain niin kuin vähän hitaamman kasvun käyrälle. Ketä muita tämmöisiä altavastaajia tai kovia kilpailijoita tässä voisi olla Jenkeillä? Mä olin tänään kuuntelemassa Suomen Pankin tutkimusjohtajaa tästä aiheesta, ja siinä on nimenomaan aiheena Kiina ja Intia, ja siinä tosiaan verrattiin tätä Kiinaa ja Jenkkejä kanssa, ja just puhuttiin siitä, että kun aina on ollut kyse siitä, että minä vuonna Kiina ohittaa Jenkit, niin hänen näkemys oli se, että Kiina ei tule enää ohittamaan Jenkkejä. Et periaatteessa mahdollisuus on mennyt jo, Jenkit on pystynyt kuitenkin pitämään talouskasvua niin hyvin yllä, ja sitten myös niin kuin väestötrendeistä johtuen Kiinan väestö, etenkin työikäinen väestö, on kääntynyt jo laskuun pidemmän aikaa sitten, ja se lasku kiihtyy tässä seuraavan 10 vuoden aikana kovempaan tahtiin, joten Kiina ei tule saavuttamaan koskaan jenkkejä. Et se suuri kasvu, mikä tulee, etenkin jos katsotaan niin kuin väestön kasvua, niin se tulee sitten taas tuolta Intian puolelta. Siellä on superbuumi käynnissä oikeastaan tässä vielä seuraavat 10-20 vuotta väestön kasvun suhteen, mutta kuitenkin Intia tässä bruttokansantuotteella mitattuna on huomattavasti Kiinaa pienempi. Se on vielä alle 1/3 siitä, mitä Kiina on tällä hetkellä. Eli vaikka se kasvu tulee olemaan kovaa, niin se ei kuitenkaan bruttokansantuotteessa mene lähellekään tässä seuraavan 10 vuoden aikana Kiinaa saati sitten jenkkejä. Ja tämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen kysymys osakesijoittajan näkökulmasta, että mistä sitä kasvua nyt oikein tulee. Koska jos meidän työikäinen väestö hyvin isossa osassa globaalia hyvätulosta, suuri väestöistä maailmaa lähtee laskuun, niin kuinka ne yritykset pystyy kasvattamaan tuloksia etenkään samaan tahtiin kuin aikaisemmin. Ja tässä graafissa tosiaankin, jos katsotaan tuota väestöä vaikka näissä korkean tulotason maissa, mihin kuuluu nyt Jenkit, Euroopan unioni sekä muita vähän korkeamman tulotason maita, niin nähdään, että sielläkin tuo työikäinen väestö on kääntynyt jo laskuun, ja sitä laskuun vetää ehkä etenkin Euroopan unioni, ja Jenkkien tilanne on oikeastaan parempi, ja harmi, että mulla ei tässä graafissa ole Jenkkejä erikseen, mutta Jenkit itse asiassa jatkaa kasvuaan tästä niin kuin seuraavan 10 vuoden aikana koko ajan. Se kasvu on aika hidasta, mutta Jenkeissä on kuitenkin maahanmuuttoa sen verran ja parempi syntyvyys kuin EU:ssa tai Kiinassa, eli siellä sitä kasvu edelleenkin jatkuu vaikkakin hieman hitaammin kuin aikaisemmin. Eli Jenkeillä on niin kuin selkeä niin kuin etu sitä kautta myös tässä niin kuin pidemmän aikavälin talouskasvussa. Ja tämä taas tulee olemaan kasvua rajoittava tekijä selkeästi niin Kiinan kuin Euroopankin kannalta. Eli niin kuin Inderesin tuolla medioissa tuntuu olevan puhetta paljon siitä, että Eurooppa on tämmöinen ulkoilmamuseo, niin se alkaa pikkuhiljaa valitettavasti näyttämään siltä, että ei oikein niin kuin erikoisempia kasvuaihioita ole tässä seuraavan 10 vuoden aikana, koska niin moni tämmöinen demografinen tekijä ja kasvua muuten hidastava tekijä tulee olemaan hidaste jollain tavalla. Toki sieltä löytyy niitä yrityksiä, toimialoja ja globaalisti toimivia yrityksiä, jotka löytää niitä kasvuaihioita, mutta jos miettii niitä yhtiöitä, joiden päätoimiala tai päämaantieteellinen markkina on Euroopassa, niin se keskimääräinen yritys tuskin tulee olemaan ihan hirveän suuri voittaja. Et jos katsoo myös sitä, että miten toi keskiluokka kasvaa tässä oikeastaan tuonne vuoteen 2030 nyt tässä graafissa, niin tästä näkee hyvin, että Eurooppa on ainoa, jossa se keskiluokka sitten pienenee. Et vaikka tuolla Kiinassakin se väestön kasvu ja se työikäisen väestön kasvu on kääntynyt jo laskuun, niin kuitenkin elintaso nousee edelleenkin Kiinassa, mikä sitten taas nostaa Kiinan
tuolla aika isoksikin hyötyjäksi tuosta elintason kasvusta, eli keskiluokka kasvaa kuitenkin siellä 254 miljoonaa ihmistä, eli siellä edelleenkin ihan merkittävää kasvua tuolla hyvinvoinnin osalta, ja se toisaalta sitten taas tukee sitä kysyntää siellä. Ja tässä kuvasta kanssa näkee hyvin se, että kuka on se suurin voittaja ton elintason kasvun osalta, eli Intia selkeästi yli 500 miljoonaa ihmistä nousee keskiluokkaan tässä seuraavien 7 vuoden aikana, eli aika hurja määrä. Intiassa on vaan se ongelma, että se on aika suljettu talous tällä hetkellä. Sinne on vaikea Intian ulkopuolelta viedä isojen tuontitullien takia tavaraa, ja siellä ei samanlaista semmoista teollista vallankumousta ole tapahtunut kuin Kiinassa, että ulkomaalaiset yritykset olisi saanut rakentaa sinne samoissa määrin tehtaita kuin Kiinassa Kiina antoi ulkomaalaisten yritysten rakentaa ja luoda semmoista vientiteollisuutta sinne. Eli se talous on selkeästi suljetumpi, ja tämä Suomen Pankin asiantuntija oikeastaan kuvasi sitä Intiankin taloutta tämmöisenä Kiinan tyyppisenä komentotaloutena, vaikka me ehkä niin kuin yleisesti sitä semmoisena mieletäkään. Mutta se lisättynä siihen, että se on jossain määrin jopa suljetumpi vielä kuin Kiina ainakin tällä hetkellä, jos ei siellä isosti toi politiikka muutu, niin voi niin kuin sijoittajan näkökulmasta tehdä sen ehkä vaikeammin lähestyttäväksi noin niin kuin sijoitusnäkökulmasta vielä ehkä kuin sitten Kiina on ollut. Ja toinen mielenkiintoinen alue tietysti sitten, jos katsoo ihan noita määriä, että kuinka paljon ihmisiä nousee keskiluokkaan, niin sitten toi loput Aasiasta, ja sieltä löytyy ehkä semmoisia niin kuin pidemmälle kehittyneempiä, jossain määrin avoimempiakin yhteiskuntia ja markkinatalouksia, jonne sitten länsimaalaisetkin yhtiöt pystyy menemään tai pystyy myymään tuotteitaan siellä vapaammin kuin ehkä Kiinassa tai sitten Intiassa. Et sielläkin isoja kasvuloikkia nähdään sen tyyppisissä maissa kuin Indonesia, Vietnam esimerkiksi ja Aasiasta Koreakin näytti olevan aika korkealla tuolla kasvuennusteissa. No nyt sitten sijoittajan näkökulmasta, niin mä edelleen ehkä betsaisin mielellään Jenkkilään. Mä koen, että se on niin kuin vähintäänkin ihan ok ratkaisu siinä mielessä, että siellä varmasti se talouskasvu jatkuu ihan hyvällä tasolla, mutta sitten nämä kaikki muut, mitä tässäkin nostettu, Intia ja sitten nämä muut Aasian maat, Kiina pois luettuna, niin siellä ainakin luulisi olevan jotain ihan hyviäkin paikkoja, missä mahdollisesti voisi olla ihan hyviä tuottojakin saatavissa. Joo, ehdottomasti. Eli niin kuin tässä vertailussa varmasti niin kuin jenkit tulee jatkamaan sitä voittokulkuaan. Ja toki kun eletään globaalissa maailmassa, niin kaikilla yhtiöillä on mahdollisuus niitä omia lonkeroitaan ulottaa ja varmasti haluavatkin ulottaa näille kasvumarkkinoille. Eli sitä pitää pohtia ehkä niin kuin yhtiökohtaisesti, että mitkä yhtiöt pystyy hyötymään näistä trendeistä seuraavan 10 vuoden aikana. Toki löytyy niitä hajautettuja vaihtoehtoja ostaa sitten jotain Intia-ETF:ää, tai Vietnam tai Aasia ETF, joka voi sitten laajemmin hyötyä noista trendeistä kanssa. Mutta jos jonkun takeawayn tässä nyt haluaa ottaa, niin ehkä niin kuin osakesijoittajana, joka miettii seuraavaa 10 vuotta, jollain tavalla pitäisi pystyä hyötymään siitä, että yli 1000 miljoonaa ihmistä nousee tuolla Aasiassa keskiluokkaan, kun sitten verrataan tähän, mitä tapahtuu Pohjois-Amerikassa tai Euroopassa, missä puhutaan siitä, että keskiluokka jopa pienenee Euroopassa ja Jenkeissäkin kuitenkin pikkasen vaan nähdään nousua siellä. Ja katsotaan tällä kertaa loppuun vielä tämä sun markkinanäkemyslaidi, koska muutettiin ainakin noita karhu- ja härkätasoja, eli otetaan niitä longibetsejä, eli betsataan sen nousun puolesta silloin, kun ollaan yli 4850 SP500 puolella, tai sitten jos valahdetaan alle 4700, niin ruvetaan sitten ottaa karhusempia laseja päähän ja mietitään niitä shorttibetsejä siinä vaiheessa. Mitä muuta nostoja tässä slaidilla on? Ei oikeastaan muuta kuin katsotaan, että mitä Fedi keskiviikkona aiheuttaa. Eli jatketaanko suoraan indeksissä ylöspäin tai tullaanko alaspäin ja aiheutetaan sitten jonkunlainen selkeämpi ostopaikka ja pikkasen syvempi korjausliike, miten nyt ollaan nähty viimeisten kuukausien aikana. Viikko taas vierähtänyt eteenpäin. Mitä meidän salkuille kuuluu tällä hetkellä? Tämä sun salkku, Jukka, niin se on aika lailla tuossa indeksi kanssa kamppailee nyt siitä, että kumpi on se kovempi tyyppi tässä tappelussa. Sä oot hieman indeksiä edellä tällä hetkellä, mutta ehkä suurin muutos tässä salkussa on se, että täällä on ihan hirveästi rivejä. Sulla on ehkä normaalisti sellainen pari, ja sitten toinenkin niistä on joku indeksiveivi, joka kestää sellainen pari tuntia, niin mitä kaikkea täältä nyt löytyy? Ainakin mulla osuu silmään uraanimiehenä tämä Cameco. Sitten siellä on Mobileye totta kai, mutta sitten siellä on niinku kaiken näköistä sälää. Mikä homma tämä? Onko nämä vaan nyt teknisesti hyviä ostopaikkoja ollut sun näkemyksen mukaan vai minkä takia sä oot näin monta riviä hankkinut salkkuun?
Joo, tosiaankin korjausliikettä odoteltiin niin pitkään, että enää ei jaksettu odotella, vaan nyt ladattiin salkku täyteen ja siellä on semmoisia yhtiöitä, jotka on ollut vahvassa nousutrendissä. Ehkä ainoa niistä, joka ei ole ollut nyt niin supervahva viime aikoina, ollut tuo Cameco, joka sitten taas palasi justiinsa tuohon nousevalle 200 liukuvalle keskiarvolle ja ostin niiltä tasoilta sitä sitten ihan järkevästi niin kuin teknisestä paikasta. Noin muut yhtiöt on ollut paljon vahvempia vielä kuin Cameco tässä viime aikoina. Ja koitin nostaa nyt semmoisia nousutrendissä olevia osakkeita, koska toi Momentum on ollut niin kuin voittava strategia tänä vuonna, että jos ostaa Momentum-osakkeita, niin on pärjännyt aika hyvin. Katsotaan, että mitä toi Fedi heittää tähän salkun tielle, mutta uskoisin silti, että seuraan parin kuukauden niin kuin, horisontilla markkina menee ennemminkin ylöspäin kuin alaspäin ja korjausliikkeet on ostopaikkoja. Ja vissiin ihan sun luonteelle ominaista, niin varmaan pidät näitä sillä niin kuin päiviä, maks viikkoja, Joo, ihan tilanteen mukaan, että täytyy katsoa, että jos joku alkaa rikkomaan noita nopeampia liukuvia keskiarvoja alaspäin, niin saadaan hypätä nopeastikin pois, ja jos jostain saa nopeat voitot, niin niitä saatetaan kotiuttaa. Eli nämä ei välttämättä ole mitenkään pitkiä betsejä, mutta katsotaan nyt, jos jonkun kyydissä yli kuukaudenkin saisi tässä pysyttyä. Ja sitten tuonne sun mielenkiintoiseen volatiiliin salkkuun, joka tällä viikolla kertoo semmoista tarinaa, että ollaan palattu melkein 20% vuosituotosta lähelle nollarajaa. Joo, tämä on joka viikko, kun pyöräyttäisi onnenpyörää ja katsoisi, että millaista häränpyllyä se tällä kertaa on heittänyt. Siellä ei ole varsinaisesti mitään sillä niin kuin isompia muutoksia tapahtunut salkussa, että mikrostrategia, niin on kevennellyt sen verran, että mulla on enää yksi osake, joka nyt sitten jolottaa siellä toistaiseksi, ja en oikeastaan tiedä, että milloin se nyt tulee myytyä, mutta pyritään hyötyä tästä kryptonoususta. Ja sitten uutena on tämä Mobila, eli itsekin nyt sitten vedin liipasimesta ja hyppäsin tähän samaan kelkkaan kuin sinä ja monet varmaan meidän katsojistakin. Voidaan sitten yhdessä jännittää, että mihin se nyt tulevina päivinä, kuukausina, jopa vuosina sitten menee. Et se oli ihan vakuuttava oloinen se keissi, minkä silloin esittelit, ja toivotaan, että se nyt ainakin realisoituisi tässä lyhyellä aikavälillä sillä lailla, että pääsisi hyvällä tuotolla ulos. Se on pitkän aikavälin keissi. Lyhyellä aikavälillä se ei välttämättä realisoida, mutta voidaan seurata molempia timeframeja näistä. Mites sitten tuolla oli noita kryptominereita, ne on jatkanut alaspäin, ne on näyttänyt vähän pahalta, ja sitten uraanissakin on ollut heiluntaa aika paljon. Joo, molemmilla sektorilla sattuu ja tapahtuu, että uraani on ottanut tässä viimeisen kuukauden noin turpaa, ja sitten ehkä suurimpana, ei nyt ehkä yllättäjänä, mutta Global Atomikki, joka toimii siellä Nigerissä, niin siellä nyt taas se Nigerin hässäkkä vähän niin kuin eskaloitu taas johonkin suuntaan. Itsellä ei ole tarkoitus myydä näitä tässä vaiheessa, aion odottaa, istua, mahdollisesti jopa lisätä, jos päästään oikeasti takaisin niille tasoille, missä käytiin silloin, kun tämä Nigerin hässäkkä viimeksi tuli julki, niin silloin käytiin todella alhaalla, ja sieltä sitten itse asiassa aika lähellä pohjaa ostinkin. Hyvin saatiin pomppuset ylöspäin, koska en usko, että tämä firma menee ihan täysin nolliin nyt tämän asian takia. Toki voin olla väärässä, mutta mulla on aika iso paino sitä salkussa noista uraanibetseistä, ja uskon edelleen, että sieltä tullaan korkeammalle kuin missä tällä hetkellä ollaan. Jos vähän perspektiiviä siihen, että kuinka paljon se heiluu, niin eilen taisi tulla olla semmoisen 30%, että aika rajuja liikkeitä. Suurin piirtein 30%. Totta kai se sattuu, kun on paljon rahaa kiinni siellä, mutta se on semmoista. Jos ei sitä volatiliteettia uskalla ottaa vastaan, niin sitten ei oikein voi odottaakaan mitään sen kummempia tuottoja. Et se pitää vähän niin kuin aina ottaa ne molemmat sekä nousut että laskut vastaan, että jos näissä aikoo olla kyydissä. Ja sitten ehkä noista kryptominereista voisi sen verran kommentoida, että joku itse asiassa olikin kommentoinut johonkin meidän videon, että mitäs nyt sitten kun Bitcoin halving tulee, eli se puolittuu se palkkio, että mitä siitä Bitcoin-mainauksesta saa, että sehän totta kai vaikuttaa sitten näiden Bitcoin-minereiden liiketoimintaan, niin mä haluaisin ainakin uskoa, koska se halving on hyvin tiedossa, se pystytään aika tarkalleen sanoa, että missä vaiheessa se tulee, niin luulis, että se on jo näissä osakkeiden hinnoissa. Eli vaikka lohkopalkkio puolittuu, niin se ei tarkoita sitä, että osakkeen hinnan pitäisi siinä vaiheessa puolittua, vaan että se olisi jo tullut jo ikään kuin aikaisemmin otettu mukaan laskelmiin siinä, ja se totta kai varmasti odotuksissa, että Bitcoinin hinta tulee nousemaan jatkossa, niin varmasti on osasyy siihen, minkä takia näiden minereidenkin hinnat on noussut nyt paljon, vaikka se halving on ollut koko ajan tiedossa. No niin, jäädään jännämään, että mitä taas seuraavan viikon aikana tapahtuu. Jes, pyöräytetään onnenpyörää taas ensi viikolla uudestaan ja katsotaan, mitä meikäläisen salkulle ja Jukan salkulle totta kai kuuluu. Ja muista sä siellä toisella puolella pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen.
kommentoi itse asiassa, ootko mukana jo joissain näissä kehittyvien markkinoiden sijoituskeisseissä? Onko Intiaa tai jotain Etelä-Koreaa jo salkussa? Olisi mielenkiintoista tietää. Voidaan ehkä puida niitä sitten myös tulevissa jaksoissa joskus myöhemmin uudemman kerran. Mutta me nähdään taas ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Hyviä tradeja. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.